Olitpa huippu-urheilija tai harrastaja, urheiluvammoja sattuu. Terveystalon urheilulääkärit hoitavat vuosittain lukuisia urheiluvammoja. Terveystalo. Pelaajat ja penkkiurheilijat saunottaa. Saunaonline.fi. Järvinen pudottaa hyvin tämän kiekon peliin, tuikkaa sen vielä loistavasti eteenpäin, jotta Tuto pääsee tästä purkamaan. Nyt on kulmalla keskellä, syöttö on loista. Nyt on muuten Pasevitsin pojalla hiiren verran kiire, kun sekä tulee, siitä tulee pilkku. Siitä on tultava pilkku, sillä kyllä siinä sen verran. Ei tule. Otto Karvinen väliin. Kiekko on nyt alueella, mutta aika se käy kovin vähin, Monto. Keskustaa Lindstein suoraan takaisin Montolle, nyt on tuohelampi kiekossa. Kuru pienestä kulmasta, erittäin hyvä veto! Hakeeko se äijä ton kiekon tuolta viivasta? Eihän toi ihan aivan rikollinen. Lämmittää kuntsia, sen jälkeen käy Tuomainen ajamassa taklauksia. Ei tätä kenttää vastaan, ei kyllä hauskaa ole pelata. Sen voi kuvitella, nyt Karvinen kiertää. Aha! Otta! Puff! Siinä sitä! Älä liu kärkimiinalla viivaa pitki, sieltä voi tulla konani. Junt Heikki. Juuri tuosta se niitä hakee. Toisaalta tuo käytiin kyllä niin tarkkaan eilen läpi ottelupalaverissa, että ei tuon pitäisi tuosta läpi päästä ikinä menemään. Nyt se menee maalin takaa sitten Janne Kivilahden lapaa. Kivilahti heittää, se menee maalin yli. Junt Heikki. Minuutti 25 sekuntia erää jäljellä. Viivaan Niikonen ampuu saman tien. Se on aikamoinen niitti, mikä sieltä lähtee. Se on kova laukaus, noita Nikoselta nähty vaikkakin. Tällä kaudella vähän vähemmän, tuo Nikoselle meinaa vasta kolmas maali. Mutta pisteet on kasassa 23 ja kyllä Juntekki siihen syöttöpisteen saa, vaikkei se tällä kertaa neljön läpi menekään. Veto on erittäin kova, se helähtää kilpi yläkulmaa ja näin on tämä peli Hermekselle. 0-1. Tästä saattaa seurata ihan mitä vaan. No siitä seuraa aloitus. Voitto ja Lindstenin paikka! Ja siinä on Kurun paikka, mutta ei mene. Kuru uudelleen erittäin kaudilla miinalla. Siinä on seuraava paikka, mistä ei tehdä maalia toisaalta. Monto pitää edelleen kiekkoa. Sen jälkeen loistokääntö viivaa. Snek. Ei mene kyllä tuolla vedolla millään. Se menee. Sitten tulee jälleen Kodla! Maalin takana painellaan nyt pakkipakkia, kun ei liikkeellekään päästä. Virkki lähtee vaihtoon, Linke lähtee nyt nostamaan. 0-5 on vastassa. Hyi. Alkaa näyttää jääkiekon SM-liigalta. Tällä hetkellä tuo träppääminen. Nyt on sitten Mikko Laine kiekossa. Laine lähtee kiertämään hyvin päädyn kautta. Tuto hakee edelleen. Kääntö maljeta! Sinne se hyvänen aika menee! Sinne se sitten loppujen lopuksi menee ja se on Andy Ollikainen, joka painaa 1-1. Siinä oli niin irstas 0-5 vastassa, että sillä suo, että he lähtää omiin. Päädyn kautta Mikko Laine menee kiekkoon ja kääntää sen takaa tolpille. Anton Ollikainen on mestoilla ja Ollikaiselle toi tähän viikonloppuun toinen piste. Kauden 4. maali Ollikaiselle. Mikko Laine ottaa kauden 16. syöttöpisteen siihen. Ja rauhallisesti se siinä viivan päällä operoi, sen jälkeen vaihtuu paikat. Näistä 4/3 on yleensä kiekko pussiin saatu. Uusi noita kiekkoja kiinni, kun se istuu siellä. Katsotaan, mitä saa hän aikaiseksi Mestistä Vantaalla Mikkelissä HCK:ssa. Pisteennätys 25. Mitä tekee Juntekki tästä? Ei se tyhmä idea ole. Ihan hyvä idea pitkältä rystyltä. Andy Ollikainen lähtee kelaamaan vauhtia. Vauhti on hidas. Se on ylimielinen ja se on yleensä toimiva. Suoraan patiaanhan se kopsahtaa. 12 maalia, 13 syöttöä 32 peliin Teemu Hutulle. Mitä tekee tästä KKP-lähtöinen Huttu? Vauhti on ainakin. En tiedä, se on jollain. Laineen Mikko, mitä hän tästä kauhoo? Palloseura kasvatti liikaakin pelannut TPS-riveissä. Ota siitä suora vauhtia lämärillä kiekko vinttiin. Se on se kaikkein tyylikkäin ratkaisu, Laine. Pikku diikki, Dennis Kodla. Nättinen lähtee liikenteeseen, hänellä on samettiset kädet, olen nähnyt niitä juttuja. Ai jaha!
Ponto, Hyvinkään Ahmoja kasvatti, lähtee liikkeelle. Jussi Jokismaisella vauhdilla, tuleeko foppa? Ei tule, kun tulee rannelaukaus rintapanssariin. Mitä tekee Silli tästä? Joko on sen? Ei ole kyllä, ei noilla. Kivilahti lähtee hakemaan vauhtia. Mitä keksii tästä? Pitkä rysty. Onpa kyllä sitten poikkeuksellisen heikkoja yrityksiä. Miikka Tuomainen lähtee seuraavaksi liikenteeseen. Ja mitä tekee Konani tästä? Vauhti on hyvä. Ranne, aiku se lähtee! Kova! Hermesläisistä Jesse Juntheikki on mies, joka pääsee yrittämään ratkaisua. Jos Juntheikki tekee, niin homma on paketissa. On silläkin kättä. Ai jaha. Se Virkki on seuraava. Painaako siitä? Sapko kasvatti kiekon pesään. Kyllä se sinne painaa! Anssi Virkki hoitaa! Silloin kun muista ei siihen ole, niin Virkistä on. Laita pakki ampumaan, niin se hoitaa homman. Nyt on sitten Rajalan Villellä. Pakko tehdä maali. Mitä Kärppä kasvatti tästä keksii? Laittaako kiekko? Ei, kun laittaa metrikaupalla kilpitolpasta ohi. Ja kyllä siinä vaan sitten niin lopulta käy, että Kristian Järvinen on tämän illan suurin sankari.